Morjesta vaan kaikille, Mikko tässä ja tervetuloa Resident Evil 4 VR:n pariin. Tämä julkaistiin tuossa ihan pari päivää sitten ja nyt vihdoinkin saan aikaiseksi tästä jonkinlaisen videon. Teknisiä ongelmia on ollut, yksi kerta on jo yritetty, mutta jospa tällä kertaa sitten onnistuttaisiin tässä. Eli hoidetaan tämä kaikki tekninen selitys tässä pois alta ensin. Eli jos ette koskaan ennen ole pelannut VR ja ihmettelette, minkä takia tämä video on vinon näköinen tai vastaavaa, niin te näette tällä hetkellä mun oikean silmän kautta. Eli kun mä tähtään mun oikealla silmällä, teidän pitäisi nähdä rautatähtäimet tällä hetkellä. Niin sen takia te ette näe mun, niin kuin mitä mun vasen silmä näkee, niin tää video voi olla vähän semmonen epäsuora. Näyttää, että mä kävelen jatkuvasti vinossa. Mutta se kuitenkaan ei ole tarkoitus. Hitto, mä menetin mun puuko. No ei, aseet onneksi pavnaa takaisin sun luokse, kun sä heitätte veke. Jepulis, mä halusin näyttää teille tämän pelin alun. Mä oon pelannut tästä muutaman tunnin jo. Pelaan hardcorella. Tää on yllättävän vaikea, mutta ihan sairaan hauska. Mä hommasin PlayStation VR 2 ihan tämän Resident Evil 4 takia. Oon pelannut myöskin Resi 8, Pavlovia. Ja ei hitto vie. On ollut kyllä pörtti juttu. Katsotaas. Ah, hitto vie, ohi. Hyvä tuhlata kuteen tässä vaiheessa. Tossa näkee kivasti, että paljon niitä on jäljellä. Tämmöset jutut saa kuitenkin pois näkyvistä. Mä näen sut siellä, mutta sä et varmaan anna mulle mitään. Hei koira! Sieltä löydettiin vähän gunpowderia. Joo, sori, on vähän myöhässä paikalla, en voi auttaa sua nyt. Mä voin ehkä fileeraa sut. No jos en kuitenkaan. Joo, tuolla kuuluu jotkut tyypit hengittää ja puhuu espanjaa mun selän takana siellä. Ihan varmana puhuu meitsistä paskaa. Jepulis! Joo, mä en oikein tiedä, mitä kaikkea pitäisikö mun antaa tässä jonkinlaista ihan arvostelua tästä vai mitä, mutta enemmänkin mä haluan vaan näyttää, että mitä kaikkea siistiä tässä pystyy tekemään, niin kuin esim. Dual wield. Hop, minne toinen meni? Osaanko mä jonglööraa? Just näin! Okei. Noniin, I see you, motherfucker. Mennään tällä Sentinel Ninella nyt. Vähän vaihtelua. Laatikot voidaan rikkoa tälle. Voidaan myöskin poimia esineet vaan osoittamalla niihin X, että ei aina tarvitse olla kyyristymässä, jos vaikka sattuu ole huonot polvet, mutta se on ihan hemmetin kiva kyllä oikein eläytyä tähän. Toisaalta tämä ei ole siltikään ihan täydellinen. Tämä on ihan vitun hauska, mutta kohta näette, että minkälaisia Oho, kritti, nice. Että minkälaisia kompromisseja ollaan tehty. No hei, porukka haluaa nähdä, miten tämä torjuminen toimii. Anna tulla. Meleettäminen toimii kuitenkin näin. Elikkä se menee third personiin. Joo, mennään nyt sinne. Hei. Te ketkä olette joskus VR:ää pelannut, niin tiedätte, että kaikki ei ole aina ihan täydellistä. Ja tässäkään ei ole nämä kaikki asekontrollit sun muut ihan niin hyviä kuin esimerkiksi Pavlovissa. Pavlovi on esimerkki ainakin, mitä mä oon pelannut, niin kuin täydellisistä asekontrolleista VR:ssä. Ja mitä tähän realismiin tulee, niin sä et menetä kuteja, jos sä teet näin. Sä voit niin kuin ihan loputtomia vaan renklaa ja fiilistellä sun pyssyn kanssa. Ja kato se niin kuin, sä et edelleen lentää se yksi. Niin sä et voi menettää kuteja sentään, jos sä haluat vaan vähän fiilistellä. Mikä on silleen hyvä juttu, mutta jos haluaisi niin kuin oikein semmoista megarealismia, niin se ei tässä ole mukana, mutta mun mielestä sitä on just tarpeeksi. Plus nämä modelit näyttää siis tosi hyvältä. Okei, meillä on tyyppi täällä. Joo, tos noin. Okei, come on bitch. Noniin, anna tulla. Hä? Joo! Just näin. Aha. Jäbä delas. Oli helppo. Hardcorella tosiaan pelata, elikkä siltikin niin kuin viholliset tekee yhtä paljon damagea, sun pitää oikeasti olla varuillaan tässä, kun niitä tulee hemmetti takaa, niitä tulee ylhäältä ja alhaalta, ne heittelee kaikkea ja sun muuta. Niin pitää olla silti ihan hiivatin varuillaan ja mulla ei ole koskaan ollut niin paljon ongelmia tässä kyläkohtauksessa ja siinä rotkotaistelussa, kun niin kuin ei ole koskaan ollut niin paljon ongelmia kuin tämän VR:n kanssa, kun ei vielä osannut kontrolleja tietenkään. Mutta nyt, kun mä oon tätä muutaman tunnin jo pelannut, niin
tuntuu, että sen ehkä händlää. Puukon voi heittää, se tekee myöskin damage. Te senkin? Mä näen teidät. No niin, okei. Mennään puukottaa sitä yhtä selkeä. Out of context. Alright. Tosta vähän rohtoja mukaan. Jotta sä voit tehdä näitä critical hit-juttuja, että niinku backstabia ja sellaista, niin sun pitää kääntää tää puukko toisinpäin. Tän saa vaihettu, että tääkin olisi third person, mutta se nyt ei haittaa liikaa, että se on vähän tommonen jankki. Kun tää R4:han on siis alun perin third person peli, niin tää, ne on joutunut tiettyjä kompromisseja tekemään, minkä mä täysin kyllä ymmärrän. Okei, mä haluan ehkä päästä käymään tuolla, mistä toi akka tulee. Mä juoksen oikeesti tässä pelissä. Okei. Joo, no, mene vaan ohi. Kana, et kerro. Hyvä, no niin. Ne ei ehkä kuulu mua. Hyvä. Ovesta sisään. Lootit messiin. Täältä saatetaan saada joku tyyli flashbang tai jotain. Ei se ollutkaan flashi. Mikä? Mulla iskee jonkinlainen muistisairaus nytte. No, katsotaas mitenkä hyvin me pärjätään tässä taistelussa. Käydään hakemaan toi yksi red herbi vielä. Mehän voitais moraa tää mamma, kun se ilmaantuu paikalle. Tehdään kaikki mahdollinen prep work vielä, kun pystytään. Noniin. Okei. Mä menen kyykkyyn ihan täällä, niinku oikeesti. Joo. Et nähä mua. Sä et nähä mua vai mitä? Just näin hyvä. Jos näette tuommoisen verkon välillä tässä ruudussa, niin se kieli vaan tuosta mun turva-alueesta täällä VR, eli se varoittaa mua seinistä sun muusta. Tää PSVR 2 osaa varoittaa aika ajoissa, että sä et osu mihinkään seinään. Noniin, bileet pystyy vaan, pojat. Ja niin, totta kai. Mun mikki kuulostaa oudulta. Sen takia, koska... Menehän nyt sitten, hei, hyvää yötä. Mä voin melkein haistaa. Saatana! Vittu, kato! Okei. Ei pidä ryhtyä liian röyhkeäksi. Pois tieltä. Me mennään tonne seuraavaksi. Noin. Sitten sentineli. Laitetaan se. Me mennään tänne. Välinäytöt myöskin näkyy tälleen. Niinku ihan vaan videofileinä. Mun perspektiivistä se näyttää siltä, että mä olisin leffateatterissa. Great, a chainsaw. Okei, no niin, let's go. Niinku luuttaaminen on huomattavasti nopeampaa, kuten huomaatte. Oh shit. Äkkiä tääkin. Nice ass, Leon. Oh shit, sieltä tulla. Okei. Tosta haulikko, otetaan toi. Sitten käydään pistää nää kumo. Et varmana tuu sieltä. Just noin, hyvä. Tässä täs voi tehdä quick turnei myöskin. Hei, haulikon kuteja. Noni, alright, big boy. Otetaan naattisi. Oh, flashy, se käy. Me voidaan kato moraa sitä. Hitto, sä oot ikävän näköinen läheltä. Mulla pitäis olla... Tos noin. Riittikö? Ei riittänyt. Ai, mä potkasen nää pois ja hyppään. Hui, tuus! Ei saatana! Okei. Hetki. Noin. Oho, hyvä, että heitit ohi. Okei. Kerätäis vähän kuteja täältä. Sentineli. Kananmuna. Noniin.
Mä nyt vaan heittelen vähän tälle lonkalta tässä. No fuck you. Joo, niin. Ette ottanutkaan tätä, saatana, kyläläiset. Okei. Okay. Mitäs mä teen tän? Noin. Oh, mä en oo kato, mä oon oikee kätinen, you know. Oh, ai, saatana. Ei, ei pusuja. Lehmä. Okei. Okay. Meillä ei mene hyvin. Tässä on meidän inventaario, by the way. Ehkä mä vaan full heal. Noin. Mikäs meidän tilanne on? Pistollissa riittää kuteja, joo. Okei. Okay. Oh! Pierkuneus tuolla itse aseessa! Au! Kuka? Vittu, siellähän on väkeä! Oh, nyt josta. Nyt on kiire. Hoppetilanne on huono. Okei, okay, okei, okay, me pystytään tähän. Haulikossa on yksi kuti. Mä voin craftaakin, eiks vaan? Joo, mut en shotgun shelle, fuck. No, tehdään pistolikuteen. Okei, okay, noni. Jäp ryppä tie. Missä se moottorisahamies on? No mun mielestä... Mun mielestä en taidu tappaa sitä. Sehän olisi tuolla ollut ihan ensimmäisten joukossa, jos mä olisin sen saanut. No hei Arska, mitä tää on ensimmäinen kerta, kun mä en oo kuollut tässä VR:ssä tässä kyläosuudessa. Tossa kyllä pystyy tuntemaan itsensä oikeasti aika John Wickiksi, kun sulla haulikko vasemmassa kädessä, ammut tähän pistoilla, sit sä pumppaat sen ja ammut ja wää, heittelet naatteja ja oot cool. Mun loppusota oli Poterossa. Tavallisista tavoista poiketen, niin mä kuvaan tällä hetkellä yöllä. Kello on varmaan yli 11. Mä totisesti toivon, että mun naapureita ei haittaa. No niin. Siinä oli kyläpileet, mutta onhan meillä virtaa pelata vielä vähän pidemmällekin vai mitä? Joo, valitettavasti kroppaa ei nähä. Resident Evil 8 sulla niinku inventaari on silleen, että sulla on takki, mitä sä auot. Mutta tässä ne päätti, että ne ei tuo sitä. Hanniger, mora. Aha. Joo, tuulimylly. Täällä on paljon rahaa, Hanniger. Tehdään hyvä tili, kun ollaan tällä reissulla. Lähdetään järvelle. Joo, tää koko pelihän tosiaan sitten ymmärtääkseni on pelattavissa VR:ssä, eli tätä ei ole jaettu mitenkään minkäänlaisia niin kuin pätkiä. Onko vielä? Meillä on yksi kuti tässä. Itse asiassa tiedän, mihin me käytetään tää. Tuutko kaapista ulos? Ota, mä voin vetää sen tälleen niin kuin alavistoon, tietsä. Tuus tänne. Oh shit, sä et kuollu! Mitäs sun siellä pyllyssä on? Ah, rahaa. Sinä mäkin kätkisin mun eläkerahasta. Pies satoi, okei? Okay. Älä käytä kaikkea kerran. Joo, eli sähän voit mennä vaan niinku klikkailla ympärissä ja luutata kaiken, mutta se on hauska, että sä voit kans vähän eläytyä. Niinku VR-pelaaminen on kaikki eläytymisestäkin tietenkin. Jos ette koskaan oo niinku pelannut VR, niin ehdottomasti kannattaa kokeilla. Etenkin siis, jos on chanssit näihin niinku ohjaimiin, että te saatte teidän kädet mukaan. Pavlovi, Resident Evil 8 ja 4 VR tietenkin. Ja toi Half-Life Alyx on semmoset, niinku, mitä ehdottomasti kannattaa kokeilla. Half-Life Alyx oli mun joku ensimmäinen semmoinen ihan koko pitkä, minkä mä pelasin läpi. Resi 7 mä olin jonkin verran pelannut, mutta sitähän pelattiin kuitenkin silti ohjaimella. Mä en tainnut tappaa sitä, koska täällä ei ole sitä herkkutimanttia saatavilla. Voi, no voi paska. Elikkä sitten kun tää video on tehty, niin mähän pelaan taas uudestaan ja menen sen vielä paremmin, koska runi on ihan perseestä, jos ei saa sitä jalokiveä sieltä. Eikö se ole rubiinihan se taisi olla?
Nyt, ja nyt kun tässä ei tapahdu hirveästi kaikkea tällaista, niin voidaan myöskin vielä vähän fiilistellä, mutta mennään totta kai sinne tuulimyllyn luokse vielä. Ja katsotaan, että mitä shenanigans saadaan siellä aikaiseksi. Ideana siis oli vaan näyttää teille lähinnä, että hei, kato, tämmöinen tämä on. Mä en usko, että mä mitään pitkää sarjaa olisin tässä tekemässä, mutta ehkä yksi tai kaksi videoa. Etenkin kun päästään sinne linna-alueelle, missä ollaan sitten vielä hektisemmissä piireissä. Uija, siis katkaas tää. Tsekatkaas, hei tää. Oho, käytiin alueen ulkopuolella, mutta tsekatkaa tätä. Mua. Puen tämän mun päälle. Noin. Feeling pretty. Sitten meillä oli toi talo vielä. Käydä katsoa se. Hei kana. Vai ootko kukko vai kana? Vastaa saatana. Nää. Se jumi. Kiitos. Okay, FBI open up. Ja täältä meillä löytyi mun mielestä granaatti. Täällä oli granaatti, eikö vaan? Ehkä tässä? Juu, siellä. Nice. Ja ikkunasta, jos hypätään läpi, niin jos sit pitää daivaa, niin se menee suosiolla third personiin, koska se ei halua, että pelaaja oksentaa. Mutta sit jos sä hyppäät, niin kun se ikkuna on jo rikki, niin sä vaan normaalisti niin kun nouset sitä läpi. Tää on vaan kyllä niin villiä päästä näkemään nämä kaikki tutut, niin kun rakkaat peliympäristö tälleen first personissa. Tää on ihan överi. Niin kuin myöskin tää. Tsekaskaa tää. No ei, tossa voi mennä jalat alta, jos ei oo tottunut. Okei, sit nää talot vielä. Se, okei, tossa meni roolipelaaminen pituiksi. Nice. Hyvä. Oh, joo, myöskin kun sä päivität aseita tässä VR-versiossa, niin aseiden latausnopeus, niin sitä ei voi edes päivittää, koska luonnollisesti se on susta itsestäsi kiinni. Aha, kurotettiinko taas liian pitkälle, nähtävästi. Fuck you. Hetkinen, miten päin mä on mun huoneessa, mä just mietin. Okei, okay. Joo, vaan näin päin. Selvä. Tässä ihan, tässä toiminnassa niin kuin ihan huomaamatta kääntyy välillä ympäri. Ja. Sitten täällä. Pistoolin kutoja. Very nice. Valkosipuleet? Ehkä? Jotain sipuleet? Niin valitettavasti sä et voi interaktioida minkään näiden esineiden kanssa, koska koskaan ei ole ollut tarkoituskaan, niin jos te tekis silleen, että VR-versiossa yhtäkkiä kaikki nämä objektit sais niinku fysiikkaa, niin sehän olisi aika iso muutos, mikä on ymmärrettävää, että se on tehty retroaktiivisesti. Third person pelistä tehty first person. Ja siis, niinku, vaikka tuommoisia pieniä säälijuttuja on, niin tämä on mun mielestä silti ihan helvetin hyvin onnistunut, etenkin koska tämä niinku gameplay-luuppi on onnistuttu tuomaan niin loistavasti tähän. Aha, sinne meni. Hyvä juttu, lisää näitä. Ei vedetä saveä siihen, tämä on vaikka tuo demonstraatio teille. Mä pelaan sitten paremmin omissa oloissani. Eli en suinkaan silloin, kun pitäisi oikein näyttää, mitenkä pro VR-pelaaja mä oon. Okei, tuolla on toi yksi mamma tuolla. Tää mesta ei räjähä. Paitsi että, hitto, mulla ei oo puukkoa. Mulla ei oo puukkoa muuten. Hitto vielä, mä en pysty backstabään noit. No hei, mä en oo kokeillut heittää kananmunaa vielä kertaakaan tässä. Katsotaan, mitä siitä seuraa. Rekisteröidään tää shortcutti tonne mun perseeseen. Noin, mulla on kananmuna nyt perseessä kirjaimellisesti. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Hei! Miten menee? No älä nyt suutu, sehän oli vain leikkiä!
koska ei se mamma mun mielestä suivaantu tosta, kun me pistettiin sen husbandopäiviltä. Niin kato, me voidaan myöskin vetää ihan niin kuin John Wickisti tälleen ase lähellä. Ah. No niin, mulla ei ole sitten... Okei, okay, joo. Juurikin näin. Fuck you, bitch! Pysykin maassa. Psykopaattisimulaattori. Siitä puheen ollen muuten, mä myöskin haluaisin ehdottomasti hommata tuon Walking Dead Saints and Sinners. Se vaikuttaa oikeasti tosi siistiltä. Ja kun se on tietenkin tehty ihan VR:lle alusta asti. Mitäs täältä löytyy? Maailman jäykin kaura. Kaura? Kaulakoru. Selvästikin väsyttää jo ihan tarpeeksi. Jos mulla olisi puukko, mä voisin hypätä ja lyödä tota. Mutta ehkä mulla on sen verran kuten. Siitä yksi. Oh, pysy sinä siinä. Mä muistan vielä, mitä sä teit mulle silloin. Sinä on päällä piipelus. Naatti. Hyvä juttu. Jup. Vernappi. Joo, jos mulla olisi flasheja, mä pystyisin vaihtamaan ne myöskin lennossa. Mut paniikissa tietenkin nykäsee tosta vai jotain. Ah, mikäs täällä on? Oi hitto, se olikin norminaatti. Mä halusin flashbangin. Älkää vauhkoontuko, please. Mä tiedän, mä oon lahtelainen. Mä en oo mikään maalainen. No. Tosta kun ois vetänyt ohi, niin se olisi ollut uudet pohjat meikäläiselle. Osuuko? Näin, hyvä. Teettekö te YouTubessa niitä kanavia, että Weapon Reload Animations, esim. Tiger Field on yksi semmoinen kanava, että se näyttää eri peleistä eri aseitten latausanimaatioita. Niin, kun mä itse olen vähän perso sellaisella, mä katon sellaisia videoita, kun mä tykkään hirveästi hipistellä pyssyjen kanssa, etenkin peleissä, jos peli tekee ne tosi tarkkaan, esim. Tarkovi justiinsa, Pavlovi, niin kun sä voit vähän niin kuin tehdä omat, you know. Tai sitten vaikka, yeah bitch. Normiohjaimeen yhteys katkesi. No sehän ei haittaa, mä pelaan näillä VR-ohjaimilla muutenkin. Se myöskin voi tosiaan olla sille valmiina, että tiedät sä pam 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 ja nyt pam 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 jatkaa. Ja se on kieltämättä oma taitonsa niin kuin, olla silleen valmiina. Kun mä pelasin Half-Life Alyxia, niin se oli yksi mun yleinen taktiikka, kun oli vähänkin isompi taistelu, että otettiin heti se lipas toiseen käteen, kun ammuttiin menemään, niin ladattiin vaan saman tien. Se oli tosi hyödyllistä. Ja tää on myös kiva, kun sun pitää ihan tähdätä oikeesti näiden tähtäimien kautta. Tässä saa päälle lasertähtäimen kaikkiin aseisiin. Totta kai se on niinku X-on accessibility option, mikä on hyvä juttu. Mutta tuntuu, että se on niinku sitten ihan omaa lajiaa tämän pelin pelaaminen sille, että sä oikeasti yrität tähdätä ja osata ampua, muistat jälkipidon ja kaiken tällaisen, varppaat kunnon kommando. Mutta sittenhän voisi esim. 5-7. Okei, mä haluan säilyttää tän. Okei, näin. Tiedätte varmaan miksi. Tää vaan muistaa mennä kyykkyä aina tossa, kun kuulee ton piipityksen. Oh, yellow herbi. Katsotaan itse asiassa. Joo, meidän invis alkaa olla aika täys. HP-tilanne on tällä hetkellä hyvä. Se siihen. Noi, meillä on toi tuolla. Ja esineiden kääntäminen tapahtuu ihan vaan näin. Tosin et voi jostain syystä vasemmalle. Toiste tonne. Ja tässä kohtaa voisi varmaan vaan klikata tää epäpyhä autosort. Toi on kyllä vähän kursetettu, on kaksi pistoolia muutenkin. Mutta kun tässä VR:ssä on hauska, you know? It's fucking fun. Ja tässä nää eka tunne, niin kivetään sitten perässä. Aseet painaa niin paljon. Hei! Olihan täällä ladattu. No. Tähän tarvitaan juttu, tohon myös. Niin kato, mä voin myöskin kävellä, kun tämmönen niinku oma hyvänen metsästäjä täällä. Niin kun, joo. Miten menee, hei? Joo. Looking good. Yksi juttu, mitä mä melkein suosittelen, jos niinku alatte pelaamaan VR-pelejä. Ja no tietenkin mä teen tätä myöskin siksi, koska mä haluan eläytyä näihin peleihin. Jos kävelette ympärinsä, niin tehkää omalla kehollannekin sellaista
semmoista liikettä, mikä vääsen matkii sitä kävelyä. Koska se tuntuu jaloissa paljon paremmalta, jos sä et vaan seiso niin kuin paikallas ihan vaan jalat suorana. Vaan jos sä teet vähän sellaista, no tää näyttää joltain Gamebot-tanssilta, mutta tiedätte varmaan mitä meinaa. Jokainen tavallaan tietty. Mutta itse on digannut ihan hirveästi näiden VR-pelien pelaamisesta. Etenkin kun ne on tämmösiä vähänkin niinku immersiivisempiä kokemuksia. Very nice. Ja sitten, mä en ikinä kyllästy tähän fiilistelyyn. Oh. Oho, hei, mä voisin muuten näyttää teille. Sä katkas tää. Se on vähän jänkki, mutta sä voit käyttää tätä haulikkoa yhdellä kädellä. Se vaan, miten sä saat sen takaisin ylös, että se ei sinkoudu taivaan, se on asia erikseen. Kato nyt, kun se mokoma lähtee. Että nämä tällaiset asiat on, missä tää on vähän niinku tuntuu silleen hiomattomalta, mutta usein sä voit vaan opetella, mitenkä se toimii, tai mitenkä se peli haluaa, että sä toimit. Joo, tiiän, se voisi potkasta. Hitto, kun meni se puukko hajoamaan. No, potkitaan tää. Noniin, very nice. Tuolta tulee sitten se herra, iso herra. Napataan tästä nyt vaan kaikki. Nyt meillä on, nyt meillä on kitchen knife, hyvä. Hei, häpetitkö sä tää? Joo. Joo. Ai! Okei, okay. Joo, ei. Hetkinen. Okei, okay, joo, se. Mä ootin, että se olisi tehnyt sen toisen iskun, se, minkä Ali sä voit oikeasti niinku kyykätä. Noniin, okei. Okay. Jep. Hyvä. Sille riitti. Very nice. Aha. Oh. Wow, hitto vie. Heitit mua suoraan puukkoon. Kiitos. Okei. Okay. Ai mun olkapää. Ai vittu mun olkapää. Hetki, potkastaa sitä. Okei. Okay. No, hetkinen. Noin, hyvä juttu. Sitten takapakkia. Mulla on puukko. Just noin. Ottakaas vielä vähän etäisyyttä. Töks, töks. Kaikki hyvin? Noniin. Tää peli myöskin totta kai, en mä tiedä, hei, mä en nyt tiedä mainitsiks mä siitä, mutta jos sä ammut aseen tyhjäksi, silloin sun on pakko tehdä tää liike. Elikkä se on semmonen, mikä sun pitää muistaa. Jos sä ammut tyhjäksi, niin paras tehdä se latausliike. Sen takia mä melkein ainakin haulikon kanssa, mä teen sen, koska mä tiedän, että mä en voi menettää kuteja. Mä teen sen aina latauksen jälkeen, jotta se varmasti toimii. Mut esim. Pavlovissa, tai mikä tahansa peli, mikä realistisesti kuvaa niinku ammusten käytön, niin silloinhan sitä ei kannata tietenkään tehdä. Okei, musta tuntuu, että mä muistan, mitä teit. Back the fuck off. Okei, mä haluan käydä tuolla ylhäällä vielä. Just sinne, hyvä. Hui hitto vielä, se oli herkkä laatikko. Tai tynnyri. Mitäs meillä täällä on? Se on häränsarvi. Oletettavasti. Tai lehmän sarvi. Karjan sarvi. Kiitos. Tosta. Oh, ja. Yeah, master. Nää on kyllä jyliä just nähdä tälleen, että oot itse tässä alla. No hei, mä voisin itse mennä tähän reunalle tälleen, kato näin. Tässä pitää käsiä tässä ja sanoa, että no niin, hei, siinä oli maistiainen Resident Evil 4 VR:stä. Näitte vähän, että mitä kaikkea hauskaa tässä pystyy tekemään. Ja
Mä katon, jos mä tota niin... Tässä pelissä on hirveästi nähtävää, hirveästi kohtia, mitkä varmasti olisi kiva nähdä VR:ssä. Niin mä tota... Mä varmaan teen uuden videon vielä. Kertokaa nyt ihmeessä niin kuin mielipiteitä. Ja kertokaa itse asiassa, hei, kertokaa mitä haluatte nähdä Resident Evil VR:stä. Tota, tietenkin... No, varmasti sitä näkee muualtakin, mutta jos teitä kiinnostaa nähdä meikäläiseltä lisää VR-kontenttia, niin sanokaa vaan, niin tota, pyrin tekemään. Tämä vaatii tietenkin vaan vähän enemmän, tota, enemmän aikaa ja tekemistä, kuin tekee VR:stä jotain. Plus tietenkin mulla ei ole niin hyvää mikkiä käytössä, niin tämä äänenlaatu on, mitä on. Tota, mä voisin yrittää yhdistää tämän mikin mun puhelimeen. Yeah. Ja muuten ton kartan pystyy katsoa tälleen, tää on aika fun. Joo. No hei, joo, kuitenkin. Mä voin ehkä yrittää saada tämän mikin kuulostaa paremmalta yhdistämällä sen vaikka puhelimeen tai vastaavaa. Nauhoittaa se ääniraita erikseen, mut tää oli tässä. Kiitos ja nähdään taas. Oh. Jaha nyt, minne mä oon oikein vaeltanut? Jes, moi moi.